Ihan ensimmäisen ruumun mä rakensin meidän mökillä. Kaadoin tervalepän vaarin luvalla. Siitä syntyi ensimmäiset passorummut. Sen jälkeen en ole yhtään puuta kaatanut rummuksi. Mä oon pienestä lähtien tehnyt käsillä, soittanut ja rakentanut kaikenlaista. Ja aina on ollut niin, että se mitä ei ollut valmiina saatavilla, niin sen mä oon tehnyt itse. Kun mä matkustin Länsi-Afrikassa, mä menin tapaamaan rummunrakentajia ja moni kertoi mulle siitä ongelmasta, että hyvää rummunrakennuspuuta on yhä vaikeampi saada. Ja silloin mä aloin pohtimaan, että voisikohan suomalaista puuta käyttää näiden rumpujen valmistuksessa. Mä rupesin miettimään, että mistä mä saisin sitä puumateriaalia. Ja kävi ilmi, että Helsingin puistopuut viedään kaatopaikalle tai niistä tehdään energiahaketta. Puistopuiden käyttöä rajoittaa se, että niistä on vaikea saada lautoja, mutta sen sijaan ne soveltuu loistavasti rummunrakennusmateriaaliksi. Mä aloin kokeilemaan suomalaisia puulajeja, koivua, jalavaa ja vaahteraa muun muassa. Ja huomasin, että ne on ihan yhtä hyviä rummunrakennuspuita kuin ne afrikkalaiset puutkin. Ja sen lisäksi ne kestää täällä meidän ilmastossa paremmin halkeamatta. Suomessa nämä puut kasvaa niiden levinnäisyysalueen pohjoisrajalla. Eli se tarkoittaa, että ne kasvaa tosi hitaasti ja tuottaa tosi tiivistä puumateriaalia, joka sopii loistavasti rummunrakennukseen. Afrikassa nämä soittimet tehdään käsityökaluilla. Ja niin mäkin tein ensimmäiset rumpuni. Sitten mä totesin, että tämä suomalainen puu lohkee eri tavalla kuin afrikkalainen puu. Sen syyrakenne on nimittäin erilainen. Ja mä lähdin kehittämään uusia menetelmiä näiden rumpujen valmistukseen ja löysin tämän sorvauksen. Suomessa kukaan ei ollut sorvannut näin isoja kappaleita. Sen takia mä jouduin tekemään itse kokeiluita, kehittämään työkaluja. Siinä tuli aikamoisia ongelmia vastaan. Tällä tavalla kantapään kautta se prosessi kehittyi. Ossiperkussiot on siitä poikkeuksellisia, että niiden runko on valmistettu yhdestä kappaleesta. Solidwood-rungon ansiosta se rumpu soi tosi herkästi ja melodisesti. Näissä rummuissa se puun elämä jatkuu sointina jopa satoja vuosia. Perinteinen afrikkalainen rumpu on hienostunut kokonaisuus. Kaikki materiaalit vaikuttaa sen lopulliseen sointiin. Ensinnäkin se puu, mistä se runko on tehty, sen pitää olla tietynlaista. Sen rungon muotojen ja mittasuhteiden pitää olla tarkasti tietynlaiset. Se kalvo pitää olla hyvälaatuinen ja se tapa, millä se kalvo viritetään siihen, sen on koostuttava hyvistä materiaaleista. Jokainen meidän rummuista on uniikki ja jokainen rumpu saa oman tunnistenumeron. Sen avulla asiakas löytää tiedon puun kasvupaikasta ja sen iästä. Samalla tavalla kuin mä oon tehnyt itselleni sellaisen soittimen kuin mä oon halunnut, niin meidän asiakas voi kustomoida sen soittimen juuri sellaiseksi kuin hän haluaa. Ossiperkussiot on kehitetty yhteistyössä maailman parhaiden soittajien kanssa ja sen ansiosta niiden käyttäjäkokemus on kehitetty huippuunsa. Niiden valmistuksessa on alusta lähtien otettu huomioon ekologiset arvot. Ne on tosi kauniita ja uniikkeja. Sen lisäksi ne soi tosi kauniisti. Mulle se hienoin hetki tässä rummun valmistuksessa on se, kun mä saan uuden rummun valmiiksi ja pääsen soittamaan sitä. Kuulee ensimmäistä kertaa, miten hienosti se soi ja miten hyvältä se tuntuu sitä soittaa.